silloin kuvaa, kun se vilkkuu. No niin. Mitäs Santeri tekee? Mikäs sulla on menossa? Alina, kun mä nostan teukun ylös. Alina. Nyt painoin sitä koskettimista. Istu kuuntele. Sopii halville. Se on pienestä. Joo. Kato, pistää sormi täysin. Voit sanoa sen mitä vaan. Mitäs Patrik tekee? No itse sopivaa soitinta itse. Koko aika. Eikä löydä. Sopii ihan hyvin. Katos mitä täällä on tapahtunut. Katos mitä tämä herra tekee tässä. Kato. Ei oo totta. Hyvä Joni. Katsopas kun minä olen ollut. Loistavaa, jatka just tolla. Tosi hyvä Joni. Hyvä, täällä on rumputaiteilija ihan selkeästi, olikin rock-rumpali. Hän tykkää hevisauruksesta. Huomaan, että täällä on monimutkainen, siellä on yksinkertainen. Täällä on vaimea, täällä on äänekästä. Kaikkien äänekkäitä on sijoittaa ne ylös. No, kaikki täällä tavoitettu tonne ylös, niin se on lujaa. No, mutta vielä vähän kuulokkeita lisää, niin saadaan kuulla niin oma ääni paljon paremmin. Tulee konsertti. Mikä tulee? Mikä Ville tulee? Tästäpä tulee sitten konsertti. No niin, stopataan ja sitten sanotaan. Hyvä.